Tervetuloa ääni- ja videotuotantokurssin miniluennolle. Aiheena digitaalinen ääni ja sen peruskäsitteet. Eli tämän lyhyen videon aikana meinaan käydä läpi Optimasta löytyvän digitaalisen äänen peruskäsitteet kalvosarjan sekä sitten vähän jutella kurssin etenemisestä yleisesti. Toivottavasti mahdollisimman moni on saanut nämä videoprojektit kohtalaisen hyvin käyntiin ja ainakin olette saaneet yhteyden asiakkaaseen ja siitä pikkuhiljaa sitten saatte itse tuotantoprosessin käyntiin. Seuraavan kerran kun meillä on lähitapaaminen eli 4.11. niin toivon, että kaikki paikalle kykenevät, pääsevät, voivat lyhyen tilannekatsauksen myös näistä videoprojekteistaan sitten antaa. Mutta nyt tosiaan niin lähdetään käymään siis digitaalista ääntä. Ja tämähän etenee siten, että täällä on myöskin 5 kappaletta harjoituksia. Eli täällä on ensin tämmöinen niin sanottu backmasking, joka on ollut tämmöinen bonus lämmittelytehtävä. Sitten on harjoitukset 1-5, jotka liittyy ääneen. Ja sitten täällä on 2 palautettavaa tehtävää, eli paloiteltu uutinen harjoitus ja radiomainostehtävä. Ja molemmat näistä sitten ikään kuin kooten tai kokoavasti osoittaa toivon mukaan teidän oppineisuuttanne. Muuten nämä harjoitukset on teidän oman oppimisen tueksi laadittu, eli harjoituksia 1-5 ei muuten tarvitse palauttaa. Mutta toki soisin, että kaikki ne tekevät, jotta nämä asiat oppivat. Hyvä. Ja polkaistaan tuosta kalvosarja käyntiin. Digitaalisen videon yhteydessä meillä oli puhetta, että mitä on digitaalinen video. Todettiin, että se on toistuvia kuvia tietyn aikajakson sisällä. Sama jos lähdetään miettimään digitaalisen äänen suhteen, niin voidaan todeta, että kyseessä on itse asiassa fysikaalinen ilmiö, eli ilmanpaineen vaihtelut. Ja korvan aistiessa tämmöisiä ilmanpaineen vaihteluita, niin syntyy ääniaistimus. Ja tutkimukset on myöskin osoittaneet, että kuuleminen on hyvin subjektiivinen kokemus. Eli meillä on yksilöllisiä sekä rakenteellisia eroja, mutta sitten myös tuolla pääkopan sisällä eroja, jotka aiheuttaa sen, että me oikeasti kuullaan asiat ja äänet vähän eri tavoin. Ja esimerkiksi kuuloalueiden herkkyydessä on löydetty ihan selkeitä tämmöisiä kategorisia eroja, jotka osittain myös selittää esimerkiksi musiikkimakuihin liittyviä eroavaisuuksia. Jos pureudutaan digitaaliseen ääneen, sitten kun me tallennetaan ääni tietokoneelle, niin voidaan todeta, että se rakentuu 2 eri komponentista. Eli meillä on näytteenottotaajuus ja sitten yksittäisen näytteen bittisyvyys, eli puhutaan resoluutiosta. Näytteenottotaajuudella me tarkoitetaan sitä, että kuinka monta viipaletta tai ääninäytettä me poimitaan tallennettavasta äänestä 1 sekunnin aikana. Ja tyypillinen näytteenottotaajuus esimerkiksi, kun tehdään suhteellisen hyvälaatuista ääntä, on 44,1 kHz, eli 44 100 Hz. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä tallentava laite 1 sekunnin aikana kuuluvasta äänestä ottaa siis 44 100 kappaletta näytteitä. Ja sen jälkeen ne taas tallennetaan 1 ja 0 jokainen näyte. Ja se, minkälainen bittisyvyys meillä on määritelty tähän tallennukseen,
vaikuttaa taas siihen, että kuinka monta ykkösen ja nollan joukkoa me käytetään siihen näiden näytteiden kuvaamiseen. Ja mitä enemmän bittejä, niin sen tarkemmin me voidaan jokainen yksittäinen ääni tallentaa. Yleiset bittiarvot eli resoluutiot on 16 ja 32 bittiä. Ja toki voidaan suurempiakin arvoja sitten käyttää. Lisäksi tähän digitaaliseen ääneen sen rakenteeseen vaikuttaa se, että tallennetaanko me vain yhtä äänikanavaa vai tallennetaanko me esimerkiksi kahta tai useampaa äänikanavaa. Eli tämä perus stereoäänihän tarkoittaa sitä, että äänilähteeseen on tallennettu sekä vasen että oikea äänikanava. Eli molemmista kuuluu vähän erilainen ääni. Ja niille, ketkä leffapuolta on harrastanut, niin teille on tuttua, että nykyäänhän on esimerkiksi 5.1 ääntä voidaan kotonakin jo tuottaa. Tarkoittaa sitä, että meillä on yhteensä 6 eri äänikanavaa, josta jokaisesta kuuluu erilainen ääni. Ja silloin kaikki ne tietenkin myös kasvattaa tilan tarvetta ja muokkaa vähän tallennetun äänen rakennetta ja muotoa. Yhtä kaikki niin bittisyvyydellä ja näytteenottotaajuudella määritellään pitkälti se, että minkä kokoinen äänitiedosto muodostuu, kun me ääntä tallennetaan. Ja lisäksi, jos joku näistä suureista puolitetaan, niin sitten myös tuo tallennetun äänen koko puolittuu. Näistä äänten taajuuksista todettakoon vielä se, että jokaisella eri äänilähteellä on lähtökohtaisesti oma taajuusalue tai oma äänialue, missä se soi. Ja tässä kuvassa on nähtävillä esimerkiksi musiikkipuolella, miten eri soitinten äänet jakaantuu eri taajuuksille. Siellä myös näkyy ihan ylimpänä toi vocals eli ihmisäänen taajuudet ja miten esimerkiksi miehen äänialue 200-240 Hz osuu sitten tonne naisen vastaavaan ja miten ne suhtautuvat toisiinsa. Ihmisen kuuloalue karkeasti ottaen on määritetty, että se on noin 20 Hz-20 000 Hz. Ja tämähän on tuttua, että ikää myöten sitten toi ylätaajuudet varsinkin sitten pienenee sieltä. Eli klassinen heinäsirkkojen hiljentyminen, kun oikein ikä alkaa karttumaan. Ja ihmiskorva on rakennettu olemaan kaikkein herkimmillään juurikin ihmisäänen taajuusalueella. Eli siis 50-2000 hertsiä on karkeasti se ihmisäänen skaala. Joo, tuossa äsken tosiaan noi hertsit, mitä puhuin noista vokalseista liittyi noihin miehen ja naisen äänen ominaistaajuuksiin. Joo. Miten me sitten saadaan analoginen ääni muutettua digitaaliseen muotoon? Lähtökohta on se, että meillä on joku tallennuslaite, yleensä mikrofoni, joka reagoi ääniaaltoihin ja mikrofonista ääniaallot muutetaan sitten elektroniseen muotoon, eli tämmöiseksi taajuusvaihteluiksi. Ja taajuusvaihtelut sitten ohjataan niin sanottuun AD-muuntimeen, joka usein sijaitsee äänikortissa. Ja tässä kuvassa se näkyy A to D, eli analog to digital. Ja sitten kun ääni on muutettu ykkösiksi ja nolliksi AD-konversiossa, niin sitten se tallennetaan johonkin tallennuslaitteeseen. Ja vastaavasti taas tallennuslaitteelta, kun me haetaan se ääni kuunneltavaksi, niin se ajetaan tällä kertaa DA-muuntimen läpi.
joka sitten muuttaa ne ykköset ja nollat analogiseksi taajuusvaihteluksi, ja sitten ne taas kun me viedään takaisin kovaääniseen, niin saadaan kuultavaa musiikkia. Eli tämä on karkeasti ottaen se prosessi. Tässä vielä havainnekuva tuosta analogisen ja digitaalisen äänen eroista. Eli jos ääniaalto fysikaalisena ilmiönä muodostaa tämmöisen tasaisen aallon, niin sitten kun me kuvataan se digitaalisesti bitteinä, niin me otetaan näitä pystysuunnassa olevia harmaita ikään kuin viipaleita siitä äänestä ja koodataan se sitten ykkösillä ja nollilla, jotka näkyy tuolla oikeassa reunassa. Tässä tapauksessa tämä näytteenottotaajuus on nyt 32 Hz, eli 1 sekunnin äänen aikana me otetaan 32 viipaletta ja jokaiseen sitten käytetään 16 ykköstä tai nollaa sen kuvaamiseen. Missä nämä äänen ominaisuudet sitten näkyy? Missä tahansa äänenkäsittelyohjelmassa, jos me avataan joukko äänitiedostoja, niin on nähtävillä sample rate, eli käytännössä toi näytteenottotaajuus, sitten kanavamäärä ja bittisyvyys. Tässä kuvassa näkyy useampia näistä kuvattuna. Samoin silloin kun me aletaan tallentamaan tai luomaan uutta ääniraitaa, niin esimerkiksi Adobe Audition kysyy meiltä, että minkälaisella bittisyvyydellä, minkälaisella näytteenottotaajuudella me halutaan lähteä sitä tallennusta tekemään. Ja tässä kuvassa nähdään, että esimerkiksi tuommoinen studiotason projekti voisi hyvin olla näytteenottotaajuudeltaan 96 kHz tai jopa 128 kHz. Ja sitten bittisyvyys voi olla esimerkiksi 24 tai 32 bittiä. Kuten jo edellä todettiin, niin ääni kun tallennetaan, niin se tuottaa paljon dataa. Ja näin ollen se vaatii tosi paljon myös tallennustilaa. Esimerkiksi 1 minuutti CD-tasoista ääntä niin vaatii noin 10 megatavua tilaa. Käytännössä, kun me ääntä tallennetaan ja editoidaan, niin ääni on yleensä pakkaamattomassa. Puhutaan PCM-muotoisesta äänestä. Mutta sitten kun me halutaan sitä levittää tai jaella, niin yleensä ääni aina pakataan jollain kodekilla, eli pakkausalgoritmilla, jotta sitten saadaan sen koko vähän pienemmäksi. Lähtökohtaisesti äänitiedoston koko me voidaan laskea tämmöisellä kaavalla, eli kerrotaan nämä kaikki suureet yhteen, eli näytteenottotaajuus kertaa bittimäärä kertaa kanavat kertaa käytetty aika. Ja siitä sitten suoraan vaan pyöristellen me saadaan, että 1 sekunti stereoääntä 2 kanavalla niin tuottaa 10,1 megatavua dataa.